WhatsApp. Mitä vittua sä teet? Vittu, treenaan! Aukkareita vai? Never skip a leg day. Se ehkä tekee well, that's not leg day, vittu. Se vittu vetää kyykkyi. Haluu sitä kyykkyi. Kyykkyjä se tekee. Oh, ei hyvin mene, vittu. No on ne kyykkyi. Mitäs vittu? Kato. Floor trees. Niin, eli ne fire exitit saatiin kaikki auki sieltä yhdestä mestasta. Joo. Oh, noni. Ei me olla kyllä oltu täällä. Niin ollaan. Onneksi. Lucky for you. Äijä vaan meni vittu. Vittu, mistä mä... Me emme edes nähnyt sitä vitur... Katsotaas nyt. Käännä. Lakit. Se vaan tuli jostain. Se ilmestyi kuin tyhjästä. Mitä vittu täällä nyt? Täältä puuttuu... Nää on vittu paskimmat niinku palotikkaat ikinä. Ei kun se on, kato jos hätä exitti on eri kerroksessa eri suunnassa, niin silloin päästään nelosesta kolmoseen ja kolmosesta sitten alaspäin. Paitsi että katsopa kuinka monella on vittu... Siis toikin. Kana taskussa, ei niin, voi entää. Niin. No siis niin. Tosi monella. On mullakin. Kanataskussa. Mulla on aina kanataskussa. Nälkä yllä. Taskussa kana vain. Homeinen juusto seuranain. Ne moikkaa mua. Terve vaan. Kiva kun pääsit katsomaan. Nyt se sekos vittu. Joo. Se selvä! Okei. Okay. Niin no joo, mä en pääse täältä mihinkään. Takasin vaan. Mistä mä pääsin tonne ylös viimeksi? Eikö niin, täällä oli nää vitu bouncy boot. What? Wow. Olisiko täällä jotain, mihin mä pystyn hyötykäyttää tätä? Olisiko täällä ylhäällä jotain? Nope. Ja mun loppuu kesken toi. Ja toi se mumbo. Vittu. Mitä mumbo? Ja missä se mumbo on? En mä tiedä, googla. Mitä sä luot, mä teen? Kirjoitat Hannalle viesti, että... Mikä tää on? Factory? Kyllä kulta, mä olen ihan kohta kotona. Kyllä kulta. No jos niinku laulukissa, jos pillua saa, niin mä lähden mukaan. Mut se ei välttämättä osu tähän kohtaan niinku, mut... You get my point. Piip. Aivan niin. Vittu. Banjo. Tuuje! Kuinka monessa banjossa on Gruntilda, jumala auttaa? Kaikis. Niin? Tuo on melkein yhtä hyvä kuin Pete. Peten kanssa puhuttiin aikoinaan Death Noteista. Oot sä nähnyt se? Juu. Sitten mä kysyin, että... Kyseet... Onko Metal Hutu? Floor 3. Häh? Floor 3. Etkö näin? Mä oon Floor 3. Missä pääsi täällä? Au. Missä pääsi täällä? Jaa, en tiiä. Eikö siis sanota mitään muuta kuin Floor 3? Nope. Niin mitä siitä? Niin, kun Peten kanssa puhuttiin aikoinaan siitä, että... Wow! Vittu wow! Ihanko oikeesti nyt, vittu? Jumalauta, joku muu puikko. Ja olisiko meillä jotain muita pelaajia täällä? Jumalauta. Joo, unohda Google. Vittu. Kaikki kestää, vittu. Wow. Vittu wow. Ai vittu, niin. Niin. Peten kanssa puhuttiin Death Noteista ja mä kysyin sitä, että missä kohtaa sä oot? Niin se sanoi, että Misa on vielä hengissä. Mä hengen, että ei vittu. Misa kuolee vikas jaksossa. Ja sit se ei kuollut vikas jaksossa. Mä muistin väärin. Vittu, se ei kuole missään vaiheessa. Misa on vielä hengissä. Yeah, you motherfucker. No mä kuulin, että se kuolee jossain vaiheessa. Fuck yeah! Ai niin. Noniin, nyt sun pitäis löytää sit vaan ne mestat, mihin sitä mumpo käytettiin. Mm-hmm. No se oli oikeastaan aina se yksi ainoa paikka, mihin me pudotettiin se siihen liukuhihnalle se. Mut siellä oli teleportti siihen huoneeseen. No, perkele. Eikö meidän pitää päästä vitoseen?
On the Roof Outside. Ei, vitosesta neloseen. Vitosesta neloseen. Koska vitosesta tiputaan sinne platformille, missä on se... Älä mene neloseen. Pääsinkö me täältä ylös? Se on mumbo nyt. Katota. Vittu peli, jossa nyt kuset mun nilkoille. Perkele! No yes. Okei, käy se näinkin. Ops. Se on tässä. Ingabanga. Niin tää on ainoa mumbolaatta, eikö se this works. Ei on täällä jossain toinenkin EMP. Eikö, tää me pudotettiin siihen. Muistaakseni mä oon nähnyt täällä jossain toisakin, mutta... En tiedä, mennään nyt tällä. Ingabanga. Eiks koko tehtaan pitäisi pysähtyä kaiken järjen mukaan, jos se EMPtä käyttää? Belt Crusher Malfunction. Initialize Autofixing Program. 45 seconds. Holy fuck, tulee kiire. Oliko se mumbo lähellä teleporttari? On. Missäs vitus? Outside Mumbo School. GG, motherfuckers. GG, motherfuckers. Vittu, miten mun latausgrillis menettää sekunnin? Vittu, tää peli kusettaa. Yppäs sinne. Yppäs sinne. Ja siitä. Yes. Run. Älä nyt tee sen tommosi. Noniin. Siellä meni 3 sekuntia. Ole hiljaa. Ole hiljaa siellä. neloseen. Miks on tää sun? Kait se on. Sähkö ainakin niin widust. Mä katsoin, että sillä oli toinen vaan pelkästään fuck. Mumbo. Joo. The wall crusher has now been switched off. Aina. Please fix immediately. Ah, nyt se on pois päältä. Jup. Mitä vittu? Ah, helaa. That's exactly what you need. Joo. Nyt se työtää mut takas pois. Se Blazing Inferno, what the f- what? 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 What was the point? Mitä vit... What was the point? Pitääks sun tulla kanalla? En mä tiedä. Eikö se on vasemmallakin? Huh. Jaa, niin toi vitun reikä. Niin. Niin, katos vaan. Ah, shit. Piip, piip, piip. Pakoon. Oh, fuck. Kanavain. Jaa, täällä on bangi jo vain. Mä katon päästä tästä. No helvet. Neloskerros. Vittu ovi auki. Mitäs täällä on? Paskaa. Kuka täällä? Paskaa. Hissi. Hissi. Okay. Really bro? Ei, toi on hyvä. Toi saatiin auki. Miten se on hyvä? Tarvita koko hissi mihinkään. No, kyllä mä oon tarvinnut sitä. Mä oon tarvinnut sitä. Oh, pakko. Oli tässä. Etenemistä. Tää on ollut kyllä yksi perseleke mun mielestä. Sewer access. What? Aiku kiva. Viemärikenttä. Vittu, kaikki rakastaa viemärikenttiä. Voitaks me vähän mennä uimaan? Aha! Duke Nukem tunnari. Tästä olla. Eiku Wolfenstein. Tai Doom. Löytyyhän se sieltä levysoittimesta. No niin. Didin. Attention! The Clinkers have invaded the sewer system and are blocking the vents. Neutralize them all before air becomes toxic. Aika jämppäri toi banjo on, kun se kävelee tuo paskas. Mhm. Okei, 200 sekuntia aika. Mennään tämän. Ok. Vittu, kakkaako mun pitää ampua? Joo, kato, air becomes toxic. Joo, kato, paskat siinä. Paska on kirjaimellisesti iskemässä tuulettimeen. I'm the mighty poo and I throw my shit at you. Niinhän se taas mennä, joo. The motherfuckers. Jätkähän on oppinut pelaa FPS-iä, vittu. Voi Jeesus. Näkisit vaan. Oon mä nähnyt. Oon mä nähnyt. Nonni. Vittu kun ei noista näe täällä. Mhm.
Sounds a lot like an excuse to me. Ui saatana, ei tarvitse mennä yläkertaan, kun mä ampun täältä. You actually hit it! Kun mä veikkaan silti, pitää mennä yläkertaan. Joo, pitää mennä varmaankin. 12 jäljellä. 11. Chill menen. Vittu. Nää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 
Älä nyt viitti heitä. Se oli tarkkaa... Not even fucking close. Se oli tarkka laukaus. Voiko joku ottaa tosta frame by frame shotia ennen kertoa, ettei se oikeesti osunut? Mitä vittu? No, pyrkile. Siellä. 9 jäljellä. 9 jäljellä ja vielä 80 jotain sekuntia. Jep. Pääsis mä alta? 83. There's poo on the wall. There's poo on the wall. 99 poo on the wall. 99 poo on the wall. You shot one down, there's only left 98 poo on the wall. 6. Vittu, missä helvetissä ne on? Siinä on yksi. 5. Täällä ei oo muut. Seuraava kakka. Next shit! Where's the poos? Winnie, where are you? Winnie the Pooh. Siellä. Pääse ylös. 40 sekkaa jäljellä. Tämä on käynyt. 4. Don't fuck this up, bro. No, se on hyvä sana don't fuck this up, kun mulla ei pitää tietää, että missä niitä tässä on täällä. Pitää olla systemaattisempi, katoo. Niin sä sanot systemaattisempi, mut vittu ei tää nyt vitun karttaa ei oo mikään... Mä voin ottaa kynän paperi ja piirtää karttaa tässä samaan kun sä juokset. Siis vittu tää on mikään saatana dungeon crawleri. Onhan tää aika dungeon. Ultima Underworld. Ultima online. Okei, tää oli alku. Fuck! Help! Ping pong! Sensor still indicate kakkaa. Kaalusta voi vittu. Joo. Tuon mä missasin viimeksi. Jep. Mene niinku aina oikealle. Aina oikealle. Aina oikealle. Always on the right. Aina oikealle. Siin pääsee aika pitkälle. Eikä tossa ollut. Ei ollut kakkaa. There's no poo on the wall. Ei ollut kakkaa. Onko siinä kakkaa? Ei siinä, siinä ei ole kakkaa. Tulee ihan... Binding of Isaac mieleen. Kakkaa. Kultaista kakkaa. Kultaista kakkaa. Ei lisää kakkaa. Do you like the poo? Why do you not like the poo? Get the fuck out. Mun loppuu panokset. Oh. Mikä toi pieru ääni tuolla? Oh. Kuuntele. Kuuluu tuohon ne pieru ääneen välillä. No ne pieräskelee sinne venttiin ne paskat. Klong! Klank! 9. Whoop! Whoop! Upstairs! Hetkinen, onks tuo puolella? Ei ollu kakka. No poopsi there! No poopsi poopsi! Nyt sä oot alus. Nyt mä oon alus. No. Okei. Okay. Ja nyt meet oikeelle, niin ajat niinku tästä suoraan. Tästä suoraan. Joo. Noin. Se on kakkaa ylhäällä. Kakkaa lumella. Kakkaa lumessa. Jolla ja Aleksi biisi. Hirvetä paskaa. Mm-hmm. Takas. Tää. Go back. Vasemmalle. Tossa. Väistöliike. Evasive maneuvers! Kolme shit jäljellä. On the floor! Sit vasemmalle. Ja. Eikö se tullut siitä? Se putoisit alas. Niin. Jatkas mun tonne päin vai? Joo, men sinne oikealle. Helvetti. Eikö tää oli tää vissi kuuluu se klongi eka kerran. Joo.
tämä. Don't know which point you fucked up, but okay. Täälläkään ole. Tää on tää mestä. Oliks täällä tota toista kakkaa tossa? Ei. Vittu mä tarviin noita munia. Gimme eggs or gimme death. Gimme them eggs. Siis missä vitus? Ei oo tossa ylhäälläkään. Mene sit... Tänne? Niin. Okei, nyt tää on tää. Täällä on oikein useampi väylä. Mihin vittu on tää vielä? Täällä mä oon käynyt jo. 3 seconds. Joo. Toi toimii ihan hyvin, toi käynyt aina oikealle, mutta... Joo, mutta mä oon selkeästi missään jonkun mestan täällä. Mä nyt koitan vittu juosta niin pitkään kuin mä pystyn. Wow. Sähän veti aika kunnon chunk. Ah, joo, se tappaa mutta aika hyvin. Wow. Mutta aina oikealle toimi, kunnes sä putosit. Koska sä pystyt käymään aika hyvin kaikki ja sen jälkeen sun pitää kolua keskusta enää. Eiks näin? Dodi? Go back to the fray! Ei, mut siis se, kun mä tipuin, niin sehän oli ihan se yksi kohta vaan. Niin, mut se, että jos et sä ois pudonnut, niin sä pystyisit backtrackkaan paljon helpommin, missä oot käynyt. Totta kai sun kannattaa katsoa koko huone niinku läpi. Tossakin voi sun selän takaa olla. Ja onks siinä tolpas 2 tilää? Esimerkiksi. Ei. Ei ollu. Ai perkä. Life. Ba-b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 a-
Hup. Siellä on kakka. Wow! Tota ei oo nähty. Ei oo, ei. Sitten lisää kakkaa jostain. Siitä kakkaa. Mod pup. Vieläks löytyy kakkaa? Siellä on kakka. Ui vittu, ihan ylhäällä. Totakai ei oo nähty. Juu, ei. Siinä oli ne kaksi. Oli, jääkö se kahdestakin vai? Joo. Ah, okei. Okay. Sitten se taisi olla siinä. Nyt ei, tarvii, right. Nyt ei tarvii muuta kuin clean up crew. Pitääks aina oikein. Jääks mun tuolla? En. Aina oikein. That's how you survive a labyrinth, bro. Niin, no. No, mut sillähän se menee. Mutta tää ei oo labyrintti. No, kyllä tää periaatteessa on. Nyt se tulit ympäri, nyt menet sit seuraavasta. Tästä. Niin. Perkele. Perkele, kun nää käy kimppu. Another poop bites the dust. Another poop bites the dust. Tillin, tin, tin. Tillin, tin, tin. And another one come. And another poop bites. Another poop bites. Another poop bites the dust. Ja nyt takaisin sinne äskeiseen. Tosta välistä täältä. Okei. Okay. Nyt ollaan niinku lähellä. Nyt ollaan... Tää me ollaan tsekattu jo. Tääkin me ollaan katsottu. Siit ylös tosta, eiks niin? Eikö se ois mennyt tonne? Joo, se menee tonne. Ben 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 ben. Ah, mennään sit joka tapauksessa ylös. Se vedi meidän rutiinit nyt vituiksi. Okei. Okay. You fucked up the routine! No siis... You fucked up the routine. Yksi kakka puuttuu. Mm. Pitäis me kuulla Pieru ääni? Molemmat ihan hiljaa. No kun mä kuuntelen nyt Pieru ääni. Ei kuulu vittu mitään pieniä. Me vasemmalla alas. Fuck. 7 sekuntia. Vittu loppuu aika taas kesken. Enää yksi.
ehkä tää ei oo oikea suunta sitten. Fuck! Siellä! Yes. Jee! Oi, helvetin vittu. Vittu. Ei ollu edes lähellä. Not even close. Sitten pitää backtrackkää vielä itteni takas jotenkin. Jotenkin takas sinne vittu alkuun. Vasemma. Ala. Whoop. Siitä läpi. Siis tänne? Joo. Okei. Okay. Sitten oikealle. Joo, nyt mä tiedän. No joo, mä hokasin missä se on. Se on tämä. Here we go, here we go. Here we, here we, tuli jotenkin tutuks toi tunneli tossa. Hatelles. Kyllä se tutuks tulee, mut... Ota nyt se. Pappam. Padapadapap. Jäi! Next time! Thank you.